Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me katsotaan Visusta tekemään diss-trackki. Mä en ole kertaakaan tehnyt elämäaikana mitään tämmöistä reagointivideoa, mutta nyt me mennään tämmöisen videon pariin ja me reagoidaan Visulle tekemä diss-trackki. Ja katsotaan kuinka paljon nämä jätkät pystyy dissata meitä, Visun jäseneitä. Ja katsotaan, ketä kaikkea ne on dissannut. Mä toivon, että ne ei olisi haukkunut mua. Mä toivon, että ne olisi eniten haukkunut Karkea. Joten mennään videon pariin. Teistä varmaan moni on kuullut tän diss-trackin Puma Pro tekemä, mutta ei mun muut, mennään tsiikailee. Okei. Onks näitä junnui? Mikä iso A, X? Okei, anna vaan. Sit mennään. Kuunnellaan. Noniin pojat. Keuli, keuli! No ei se keulin. Noniin, voittes näyttää, voittes näyttää. Meva tyhmä jätkä, mene takas koulun penkille. Ota Karkeen messu ja mene se kanssa lenkille. Karkeen suositellaan menemään lenkille! Mä vouchaan chatti. Ei mulla mitään Karkeen sua vastaa, mut nyt sä meet lenkille tän diss-trackin jälkeen. Mikkis joka kerta yhtä tekninen. Arahikset yhtä hirvet kuin Jussi Leskisellä. Karke saa irrasta vakavaa ylipainoa. Ara idiootti yölle itsoille vaistoo. En mä halu bassu nollata, mut ole täysikäinen ja näytät pikku pojalta. Oi. Okei, kommentoikaa tää video, kumpi näyttää pikkusemmalta pojalta, minä vai Basu? Koska moni on sanonut, että Basu näyttää pikkusemmalta, mutta mä en tiedä mitä tää meinaa, että kumpi pitää paikkaa. Ja kuinka moni tietää, että missä Basu on? Mä en nähnyt Basulta pitkäaikaan video enkä live-lähetystä. Onko se kuollut tai jotain? Mä en tiedä. Voitteko laittaa selvennyksi tuohon kommenttiin? Onko se kertonut teille? Ja näin. No, joo, mennään jatketaan. Et pääse baariin, mä papereita. Järki syrjäntynyt paskeille kavereita. Äijä! Sä heitit ihan vitun paska jutun mään. Ymmärrät sä, että Karke on nykyään Visus ja koko Visu porukka on Karken kavereet. Ja Karke, sä tykkää meistä ja meistä on tullut kaikista parhaita kavereita. Visun porukalle ei ole yhtä oikeat fania. Joka feikki fani tulee pelkä kootita. Äijä, teet sä mitä? Säkin oot Visu-fani, mään. Mä tiedän, mään. Sä oot Visu-fani, et sä tekis täällä muuten mitään diss-trackia. Sä oot Visu-fani, iso A. Akia, aikuiset Pokemonis tsekos. Nevasketti taidot hirveet, kun 5V-taidot teos. Askel okay. Mitä vajaa äly sieltä vittu orvat, se hyksit hirveet, tarttuis varmaan kesälomalla. Näyttääks mä kurrelta, chatti. Näytäks mä tältä, mitä helvettiä, mitä vittuu. Ja mä en oo käynyt parturissa nyt hetkeen, mut se on ihan fine. Se on fine, mä tykkään näistä mun hiuksista ja näin. Mut joo, jatketaan. Levaruma naamaa, ihan hyvä vertaus, se naama ei pelasta edes kaunis leikkaus. Arska hyvä olla, oma TV luona. Visu House, a.k.a. NP se luola. Visu gängin naisista ihan some paljon meemejä. Karke ihan tiedoksi, että porkkana ei oo hedelmä. Eikö Karke tiedä, että porkkana ei ole hedelmä? Mistä mä näen tän klipin, missä Karke luulee porkkana hedelmäksi? Se vaan väittää, että se on skenen kingi. Oikeesti se on wannabe speedi. Täällä diss-trackin laita teidän suut tukko. Larke KFC muistuttaa Micheli Ukko. Kliffa-tyyppi ei tiedä mistään mitään. Se ei FC, se on wannabe speedi. Täällä diss-trackin laita teidän suut tukko. Larke KFC muistuttaa Micheli Ukko. Kuka vittu on Micheli Ukko? Kuka on Micheli Ukko? Tyyppi ei tiedä mistään mitään. Se ei osaa edes jalkaa ehjänä pitää. Minimän rime pystyy hyvin, että sylkeä nyt kliffa huppareita vittu huonolla menestyksellä. Väitä... Äijä. Sä heität ihan paska puhetta. Ymmärrät sä, niitä kliffa huppareita on mennyt ihan helvetistimään. Mutta käykää katsoa kliffa huppareita, jos teitä kiinnostaa. Ne on aika hienoja oikeesti. Älä vittu poika kuseta meitä täällä. Ette tykkäsel vaikka saadolla yrityksellä. Se on varma, et nää tyyppi... Ja Cliffa saa ykkösellä kaikki, se on aina ykkösen sisään. Se ei vielä mitään 100 yritystä. Se on todistanut sen mulle, mä oon nähnyt, se aina vetää sen ykkösellä. Että ei löydy styleä. Visu Kleinys on pari MP, se oli jo. Leivas pidi suomalainen rumma viskopio. Ristoräpö alien toisesta maasta. Arska päihde riippuvainen, jonka naamas tulee laattaa, jos Karke näkee ulos. Mä ratsaan jätkä, mitä sä just sanoit, mään? Sanoit sä mitä? Visupomoni näyttää, kun se olis karanvaikin lahtaa. Jos on tilannut nää tyypit, niin kannattaa unsubata. Ja ei kannata muuten unsubaa. Jos katsot sitä videoa, niin älkää vittu unsubatko. Tää jätkä puhuu ihan vittu heinää. Mitä helvettiä?
buranaa. Tarvi humalaa, en voi näyt selvinpäin katella. Levan vidi takia, mä tarvin lisää hapea. Äijä, sä puhut paskaa, sä puhut paskaa! Ei oo todellakaan klippaa, se kanava voi tilata, jos paskasta diikkaa. Voi luo tosi helposti, kun sitä trackia ketää. Onko Levo tän näkönen, chatti? Onks Levo tän näkönen? Okei, mun on pakko antaa pikku ref nyt tämmönen, mä en halua loukkaa sua, mut ei Leva tolta näytä. Sä näytät, kattokaa kun tää jätkä näyttää, joka vetää tää räppää, niin se näyttää ihan tältä. Legi, jos te oikeesti laittakaa kommenttia ykkönen. Okei, anna vaan. Ei siellä haise pahaa. Siis kun kaikki käyttää kaikkea, että sä hulluit, että sä näitä hajuvesiä, ei ymmärrät sä poika. Kaikki käyttää priima hajuvetsiä, niin ei siellä haise paskaa oikeesti. Ainoastaan kun karke käy siellä vitun visun paskalla siellä vessassa, niin silloin haisee, mut ei vittu. Mun on pakko, ei vittu, kyllä mun on pakko leikkaa tuolta. Pahimmalta haisee, koko visu haisee, mutta arska kiro enemmän kuin ala-astelaiset. Ah, asu tyyli näitä juntele. Arra, jossa S menee suomen kielet tunnille. Karke kötti samoja vaatteet, jos kidinä. No siis tää on niin totta. Tää on niin totta oikeesti. Karke jättää vieläkin sitä vittu skidihuppari, mikä sillä oli aina päällä. Okei, mun on pakko näyttää teille tää. No, Adepoika sanoo. Kato, Karkilla aina tää huppari, se on niin likainen. Se ei käytä pesusta tota koskaan. Oikeesti mä en saisi kertoa tätä, mutta se ei käyttänyt koskaan. Se sanoo, että se haluu aina, että se haluu tehdä jonkun ennätyksen, että sillä on aina sama huppari päällä, ilman pesemättä. Toi on ollut sillä 5 vuotta käytössä putkeen. Aina kun se menee ulos, sillä on toi. Ihan oikeesti, kuin näästi. Hyvä vaan, että se mainitaan täällä diss trackissa. Se ei oo varmaan vaihtanut se boksereitka ikinä. Visusta ei oo maapallolle mitään, mut kun haittaa karke boksereissa kaksi kamoa vaan paskan raittaa. Kisa on isoa, viime näkemisestä karke tullut pari kiloa. Anna vaan, vittu karke, sulla mainitaan tästä diss-trackissa eniten. Miks sä et tehnyt tästä reagointivideoa? Karke, vittu, sä oot niin tietsä, en mä tiiä. Karke, mulla käy kyllä sääliksi. Toivottavasti et näe tätä diss-trackia tai vittu näin, koska mä tiedän, sä et enää uskalla oikeesti karke näyttää sun naamaa tai jälkeen. Onneks mua ees olla haukuttu. Karke näyttää, et sille ei oo harrastusta ja Leva saanut kotona paskakasvatusta. Ja Nino, älä luule, ettei sua haukuta. Sä tulet okay. Isu hause Ine Arra matkalaukossa. Ja mistä Arska siellä erottaa? Sen paskasta heijusta, et tartuttaa ebolaa. Häh? Häh? Tää jäbä sanoo, että mä haisen paskalta. Siis ymmärtääks tää kaveri, että mä... Jumalauta, vittu. Ymmärrät sä jätkä? Mun mimmi, se on ostanut mulle tämmösen hajuveden. Ymmärrät sä penikkaa, että ihan oikeesti tää tuoksuu ihan vitun hyvältä. Mä en haise paskalta. Mä en haise paskahajuselta. Mä en tartuta ebolaa. No okei, okay, mä myönnän. Mä oon tartuttanut parille tyypille ebolan, mutta... Ja hei, muuten mä haluaisin mainita tästä, että vihdoin ja viimein tuli Arska X Visu pelisliivi, joten jos sä oot kiinnostunut ostamaan tämmösen, niin mun tuossa deskissä on linkki tänne Visun nettisivulle, ja sitten 20 nopeinta tilaajaa saa Visun tarra-arkit mukaan, ja ne on vaan 20 nopeinta, 20 nopeinta ostajaa. Ja tosiaan, täältä tänne voitte valita itselle koko, voitte valita koko. Video alkaa ole itse asiassa nyt tässä, mutta se on mun puolestaan moro. Pistäkää kanavatilaukseen ja tykkäystä videolle.